Hyvää iltaa Poliisi-TV:stä. Jääkiekon pudotuspelit käyvät kuumina kaukaloissa. On täysin urheilulle vierasta, että Suomessakin on piirejä, jotka ihailevat fanikulttuurin hulluimpia, väkivaltaisia piirteitä. Oppia on haettu Tukholmasta ja muualta Euroopasta. Esimerkiksi Jokerien virallisten ja epävirallisten faniryhmien välillä on vihanpitoa, josta ei haluta puhua kameroille. Emme päässeet tiistaina Hartwall-areenalle, mutta kuvasimme raportin hallin pihalta. Keski-Euroopan urheilukatsomoista tuttu rähinöinti on pikkuhiljaa nostamassa päätään myös Suomessa. Viime perjantaina jääkiekkoliigan puolivälierän Jokerit Kärpät jälkeen Helsinki-areenan edessä alkoi tapahtua. Oli tämmöinen järjestetty niin sanottu mylly, eli ilmeisesti ennalta sovittu tapahtuma, missä tultiin katsomasta ulos tai hallilta ulos, niin tuli semmoinen 40 ihmisen porukka odottaa meitä tuonne ulos ja siellä ihan organisoidusti toimittiin ja käytiin meidän kimppuun. Johti yhteensä 3, itse asiassa 4 pahoinpitelyyn ja vahingontekoihin jo aikaisemmin hallissa. Virkavalta on lisännyt valvontaa. Tiistain ottelussa poliisit olivat varmistamassa katsojien turvallisuutta runsaslukuisempina kuin aiemmin vastaavanlaisissa tapahtumissa. No tässä nyt meitä on useita partioita, niin me ollaan näkyvillä tässä alussa ja sitten pelin aikana enemmän kuin normaalisti. Jo. Myös areenan turvatoimia on tiukennettu. Vähän rivejä vahvistettu ja kaiken varalta, jos vielä sattuisi jotakin. Ja yhteistyötä viranomaisten kanssa on tehty ja suunnitelmia laadittu, että tämä ilta voidaan viettää rauhallisin mielin. Suomessa aiemmin vähäinen urheiluhuliganismi on keskittynyt pääkaupunkiseudun joukkueiden ympärille. Vuoden aikana isoja järjestyshäiriöitä on ollut yksistään Jokereiden ottelujen yhteydessä ainakin 5 kertaa. Urheilutapahtumien yhteyteen liittyvä väkivalta, niin se on pesiytynyt nyt tällä lailla niin kuin eniten Jokereiden piiriin. Ja se on erittäin niin kuin semmoista valitettavaa, koska se ei pitäisi kuulua sinne. Ja mä oon hirveän pahoilla niin kuin kaikkien Jokerikanottien puolesta. Mutta tämä on organisoitua toimintaa. Aihe on tulen arka ainakin Jokerien faniyhdistykselle Eteläpääty ry:lle. Heidän edustajistaan yksikään ei ollut halukas kommentoimaan asiaa Poliisi-TV:lle. Syynä tähän on valtava pelko. Jokerien virallisten fanien lisäksi seuralla on myös Ultras Jokerit-niminen epävirallinen suljettu kannattajajoukko sekä Ultrasien toiminnasta erotettujen ex-jäsenten pienilukuinen porukka. Nämä Ultrasien entiset jäsenet roikkuvat mukana vain, koska rakastavat jalkapallosta tuttua vihakulttuuria. Juuri tämän äärijoukon uskotaan olevan viimeaikaisten rähinöintien takana. Se on todella vakava ilmiö ja siitä pitää nyt päästä nopeasti eroon ja siihen kyllä me panostetaan ja tehdään kaikkemme, että se saadaan tästä jääkiekkoilusta ja varmaan muissakin lajeissa on hyvä päästä eroon. Poliisi-TV:n tietojen mukaan Ultras Jokerit-ryhmän jäsenillä on yhteyksiä Keski-Euroopan huligaaniporukoihin. Tiettävästi myös Jokerien eri faniryhmien välillä on ollut riitoja, jotka ovat johtaneet ilkivaltaan, vahingontekoihin ja tappouhkauksiin. Ultrasien sisäinen ryhmäkuri on vahva, eikä rötöstelijöistä kielitä, vaikka tietoa olisikin. Äärifanien toiminnan tuomitsevaa Jokerien virallista faniyhdistystä on syyttä suotta epäilty teoista. Tavallista kiekkokatsojaa ei ainakaan vielä touhu pelota. Sanotaan, että sillä, että jos tulee jotain kähinöitä, niin kyllä mua harmittaa se, että mä oon ollut semmoista peliä katsomassa itse, että mistä tulee jotain. Että mun mielestä mä toivon, että ihmiset nyt ymmärtäisi sen, että ei niitä enää täällä ulkopuolella ratkaista niitä pelejä. Onhan se fanikulttuuri jossain määrin, mutta jossain määrin se on taas aika perseestä kyllä, että suoraan sanottuna. Moni kysyy nyt, miten pitkälle rakkarien toiminnan annetaan mennä. SM-liigalta penätään toimia ei-toivotun fanikunnan raakkaamiseksi pois otteluista. Ensihätään liiga vieritti asiasta vastuun Jokereille ja langetti seuralle 10 000 euron sakot eräiden kannattajiensa toiminnan vuoksi. Tiistain ottelun Jokerit voitti 4-1. Kuvausryhmämme ei Helsinki-areenalle päässyt, ilmeisesti sen vuoksi, että aihe on hankala yrityskuvan kannalta. Urheilun ulkopuolisena saldona oli yksi pieni nujakka. Ja tämä meni hyvin rauhallisesti, meni matsia sinne 7000 katsojaa ja sitten oli faneja molemmilta ja siellä oli ihan hyvä tunnelma matsissa. Viikon takaisen riehumisen jälkitohinoissa pahiten kävi Kärppien pelipaita yllään kävelleelle naiselle Pasilan asemalla. Tapaus on edelleen selvittämättä.
Jos Poliisi-TV:n katsojilla on muistikuvia tapahtumista, soitto vihjenumeroon voi auttaa ainakin tämän jutun ratkaisussa.